Ilmoitan teille, hienot Lapin lukiolaiset, että olen Jonne Selevä ja toimin vuonna 2012 Lapin piirin puheenjohtajana. Lukioni on Lysenpuiston lukio ja käyn siellä IB-linjaa. Mun nimi on Silja Koskinen. Mä oon Lapin varapuheenjohtaja ja mä oon Keminmaan lukiosta. Hei, mä oon Ilona Miettunen, mä oon Tornion yhteisöön lukiosta ja mä olen tämän vuoden Lapin piirin hallituksessa koulukäynti- ja yritysyhteistyö vastaava. Terve! Minä oon Jemina Sieppi Rovaniemeltä Lysenpuiston lukiosta. Mä oon sihteerinä tämän vuoden Lapin piirissä. Mä oon Elina Martimo ja mä oon Tornion yhteisöön lukiosta tiedotus- ja oppilaskunta vastaava. Olen Ethan Hawkins Rovaniemeltä IB-lukiosta, Lysenpuiston lukiossa Rovaniemeltä. Olen taloudenhoitaja Lapin piirissä. Tunnen itseni karhuksi tai sudeksi. Nykyisen Karoliina Lysenpuiston lukiosta Rovaniemeltä. Mä oon tänä vuonna Lapin piirissä hallituksessa VVV vastaava, eli mä vastaan näiden videoiden tuotannosta.